なんだ。カモシだ。カモシかもしれない。マジで変わったと思う。Changed. Okay. Indiana. I hope so. I don't know. I don't know. I don't know. But I hope so. Come on, come here. Oh, perfect timing. Hey, it's you. City Hall will be held instead of PE today. I'm letting you know just in case you haven't heard. Okay. Day off.I didn't ask that. He ain't here? Yeah. Don't tell anyone that you heard this from me. Yeah. Under suspension. It's just an important time before the tournament, too. I want to talk to him about it, but he supposedly wasn't making any sense. Suspension. Hush, suspension! Okay. No, I called it that's not.That's a fact! Of course, waiting is boring. There's a movie theater in Shibuya, right? You want to go see something? No, look at it.Katsotaan, halutaanko me kahtoa jotenkin. Man, all this waiting's got me so ants. We should go on a trip or something. What do you think? Sorry, I'm gonna have to pass. What, you busy? Yeah, I'll be visiting Shiho in the hospital after school for the next few days. Can't do much to help her, but it'll be nice to at least see her face. Yep. She wakes up soon. I'm sure she'll be okay. Go cheer her up. Be safe on your way there.Ah, okay. She'll be okay. Go cheer her up. Be safe your way there. On your way there. Of course. Go cheer her up. No siis. Once things calm down, they'll... Vastaan vaan sillä lailla, miten itse vastaisin muista vaihtoehtoista, mitä annetaan, koska sinällään rajallinen määrä ja olen erittäin verbaalisesti lahjakas. Ei antteri. Joo. After school for a while, how unfortunate. Too bad. Oliko mitään viestiä? Freaking ants! So ants! Can't handle all this ants. Nyt on kyllä niin paljon messakea. Kauheita spammimista. Things. Täällä ei ole missinkä, mutta ei. Rooftop, ei. Classroom, lamp, courtyard, runners. Sanoiko tässä Shibuya? Eikö mä oo siellä mukaan käynyt? No, vaikka Airshot. Sinne mukava, mä kuuntelen. Let's do this. Pitää aina ottaa ja nauttia hetkeäkään, niin kun lähtee jatkaa. Koska niin siisti. Sanon monta kertaa, joka kerta. On aika varma. Joo, moi! Sel... Helvisin. Sell all the treasure. Every goddamn kit! Tämä voisi nostaa. Vaikkaan, että täältä ei tarvitse mitään uutta. Ehkä just jotain ranged weapons. Se on. Eikö näitäkään?
Vitsi. Jussi. Jussi. Eikö hetki? Morgana. Otapa ton. Ja ekui ja toisen myydä pois. Ei välttämättä kyllä mitään tarvitse sitten ostaa. Ehkä tommonen. Camisole that responds to magic. Effect info. Tässä tuu. Magickia plus 2. Plus siinä statsit nousee muutenkin defense ja evasion, niin totta kai. Sitten tommonen. Equip. Sitten vaikka Arcade? Mikä tää oli? Tää oli tää peli. Lastamista. As you choose how to get change. Seems useful when each game costs a different amount. Niinkö? Eikö tuossa ole vending machine? Ei niitä oo tuu. En mä sitten tarvitse mitään. Liv, go! Get out of here! Missä oli lefka? Oliks se toi? DVD rental shop. No siis, no vaikea vaan katsoa leffa. Niin, aivan. missäköhän se nyt oli? Vielä muistas. Onks se tää? Ehkä? Telekkariin siinä hommat, että voi edes alkaa kahtoa mitään, koska siis vaikea kahtoa mitään. Funny face! Funny face! Oh, that one funny face! This boat run on happy faces. Ei se sulla. Yes, buddy. Miksi se suullu? Se oli tällä seinuullahan se oli. Ei ollu, ei. Goddammit, kenellä? Se oli jollakin vanhemmalla tyypillä. Kai? Nani? Se oli semmonen kierrätyskeskuksen logo. Joo. CD, DVD... Iroshimase! Make a nice gift... 2000 masterpieces in a limited edition box. No niin. Best of KGB 49. Make a nice gift, yeah. Eikö täällä ole musiikkia täällä? Niinhän se onkin. Voi että kun mä en muista yhtä. Convenience store? Ei. Tämä on missä me ollaan. Ei.
Oliks se sittenkin täällä? Kadmin. Liian äkkiä klikkasin, mutta ei se haittaa. Täällä se on sulla se taisi olla se telekri. Moi! Tulleeko joo tai? Very good. CRT. Nostelkin. CRT-telekriä. Vain 2500. Ui jyt. Otetaan yksi. Vai. Katsotaan kotiin telekri. You kindly. I didn't think anyone would buy such an outdated TV. Älä nytke. Since you got it off my hands, I'll throw in a DVD player and tuner for you, okay, nice. That's LeBlanc. Work as your delivery address. Yep. Quite a bargain. Kyllä se aika hyvä deal on siinä vaiheessa. Aika älyttömän. Delivered. Etenkin jos ne kaikki on oikeesti niinku ihan moitteetta toimivia ja Teams. Miksi ne nyt ei toimi sinällään mietti? Mikä tää on? Onko täällä vielä käytössä? Butting cages. Small place like this. What's it like inside? Let's take a look. Mä en tiedä. Doing this on the rooftop. Is this your first time? Kyllä. We give out prizes based on your score. Take your time and work hard. Tutorial daily life. Using batting cages. Using the batting cages will cost time to pass, but you can get prizes based on your performance. Your proficiency will also improve. Ivan Sassel. Pitches will get you. Hitting all five pitches. Things will get you the slugger prize, and if you hit the home run, you'll get the home run prize! Nice. Home run get! Pidetään mielessä, mutta ei nyt. Joo, siis ei nyt. Pidetään mielessä. Täältä saa statsia posta tings. Mutta mä en halua niitä vielä. Käydä niinku aikaa kuluttamassa siihen. Klinikka. Mitä muuta täällä on? Missäkäs oli? Missäkäs oli? Tota niin... mahdollisuus... mennä Velvet Roomiin. Missä se on? Onko se tuossa? Tuolla se on. Okei, niin joo. Se oli siellä... kujan siellä... thing. Ettäkö minä aina vajoan tuolla? Goddammit. Yrittää pärässä mukaan, mutta ei! Jep, Velvet Room, go! You can have a quick draw to Velvet Room. Nice. Oi, Shuji! Inmate, joo. Hurry back to your prison. Get in there! Okei. Okay. Goddammit. Igor! 構成は順調かな? What do you need today? Create new personas. Executions. Register summon. Personas. Inmate registry. Ei, tuo. Joo. Normal fusion. Fuse by result. Kokeillaan tuota ensin, jos mahdollista, niin molempia. Select the first persona. Oliks tää nyt se, joka niinku... mitenpä tää meni? Berit. Sen mä haluan säästää. Ja tota niin... Magic 7, Magic 9. Devil Pöllö.
voita säästää Priestess. Silki? Jep. Select the first persona. Moi. Kuka sinä olet? Joo, just näin. Jack Frost, new. Okei. Okay. Okei. Mutta siis... Nää mä mietin, että yhdistetään. Fuus! Okei. Okay. On mun rakki, semmonen... Sipuli... Kautta... Kiitos päivän kalkkuna, sipuliukkeli. What the fuck? Okei, okay, semmonen ois mahdollinen. Jack Frost. Fuse? Ois tommonen! Siinä tulis level-appia ja expa-bonusta ja... Buffu light ice damage to one foe chance inflicting freeze. Negate all ice resistance to all foes cannot negate with ice. Ja... Cure burn freeze shock for one ally. Plus open. Okei. Okay. Mitäpä mielessä? Tommonen olisi mahdollista. Piruite. Incubus. Plus Temper Genbu. Hetkinen. Ken... Oli kuka? Eikö tämä? Eikö siitä tulisi toi? Kuka täällä on? Succubus... Agathion? Kuka se testaa? Sinne! Niin justi! Minkä näköinen täällä on? Oh dear god, such a monstrosity! Joo. One paw! かもなく不可もなくといったところですか? Joo. Ei tommussi. Mitä tää sanoo? Pufu ja Rakunda. Okei. かもなく不可もなくといったところですか? Sieltä tulis jotain uutta. Lunge, light physical damage, evil touch, high chance of fear to one foe. Joo. Okei. Succubus ja Incubus, niin siitä tuli siis slime. On tää niin upeen kuulonen tää kappale tällä taustalla edelleen. Oh, it's so good. Level 10. Tää on niin upea tää Velvet Rooteme. It's so good. Aina ollut. Aina tulee olemaan. Open. Siis siihen saa laittaa jonkun. Mä niitä jotain ehkä ostaa. Haluanko mä löllö? Kyllä kai se nyt löllö pitää löytyä. Löllö löllärsen. I choose you! Choose the skill you wish to inherit. High chance of brainwash one enemy. Drain HP. Increase critical rate for one ally. Evil touch. Ja lunge. Plus. Evil Touch oli... joku statsi se oli. Critical rate for one ally, 3 turns. High chance of brainwash to one foe, my life drain. Evil Touch, life drain. Tai Evil Touch ja Rebellion? Siis toihan niinku olisi kaikkein fiksuin, koska 3 kierrosta. Joo.
くらかは力を授かって生まれるだろうな。Go ahead. Tehän päihtele löllö. Here we go. Tää on hyvin rankka. Tää on hyvin rankka, että niinku kiljotiinille viedään tyypit. Personat ja sieltä sitten... Kaula katki. Ei saa kliveet. Oh! Naps. Löllö! Me, slime! You have mask! Nice to meet you! Ah. Okay. Lolla maski get! Behold, the chariot confidant is awakening your persona's hidden power! Level up! No skill! Heti tuli uus skill. Eihän nyt. Light curse damage to one foe! Nice. Ei huono ollenkaan. Joo, statsi siis toi... Energy? Ei. Mikä toi nyt on? Kuitenkin korkea statsi strength on muun muassa ja agility. Tää on hyvä. Level 12 chariot slime. Okei. Sitten... Tää semmoista ihan täysin uutta, mitä ei ole koskaan vielä nähtykään. Jack Frost. First hero. Strength 8. Paljonko sulla oli? Strength myöskin 8, joo. Joten next skill dodging fire, mikä se on? Against fire skills, joo, double thanks. Two times. Ehkä Jack Frostille antaa tuo. Ice damage, strengthi. Se olisi sekä fyysinen että maaginen hyökkäjä erittäin kova. Joo. Kyllä. Ice magic, ice break, ice resistance to all foes cannot negate ice wall. Joo. Ja sitten myöskin mahdollista parantaa. Ja sitten antais vielä fyysisen hyökkäyksen sitten kun ei pääse käyttämään jäätaikoja. Sitten tulisi vielä tämmönen. Light ice damage to all foes chance of inflicting freeze on aika kova. Myönnetään Jack Frost on aika kova. Jakko. Kylmä jakko. Confirmed! Choose the skill you wish to inherit. Mutta kumpi? Defense Light physical damage to one foe two times. Vähän sen maksaa enämpi, mutta saa jää sitten kaksi hyökkäystäkin. Joo, tattu. Jack Frost! I summon you! Come forth! Hero of the North. Okei, sehän rimmas. Go ahead! Let's do this. Here we go. Tää on niin... God damn. Sinne meni... Ratsu. Kamarineito. Do it. Oh, I'm sorry! It must be done, että uusi sankari voi syntyä. Jack Frost. I know I'm just a mask, but take good care of me. Joo. Pidetään. Get to... Behold, the magician confident is awakening your persona's hidden power! Yes. Nice. Yes. Kyllä. Confirmed.
Sitten ehkä jos näistä voi tehdä jo. Koska... Genbu? Voitais tehdä toi. Ja saa sitten vuorostaan debuffeja ja vähän sen jotakin magic-hyökkäystä. Joo. Muuta debuffia. Lance, Cleave, OP Recovery. No siis sinällään yksi hiilaava tämmönen ei haittaa yhtään mitään. Mikä tuolla on tulossa? Dizzy Forget, Sleep, Hunger for One Ally. Siis saanko mä kaksi skilliä tälle määrittää? Choose the skills you wish to inherit. Tuo? Mä saan kaksi tälle määrittää. Okei, no tommoset. Joo. Will not gain any extra powers from fusion, do you still wish to create it? Aivan, siinä on tämmönen. Go ahead. Kurva. No eikä. Mä nyt vielä tämä katota ja... Oh no! Palla. Kuolee myöskin. Pöllöltä kaula. Katki. Ja niin myöskin purnukalta. I'm sorry! I'm sorry! Joo. Oh, häijyn näköinen miten varjot ois sultu. Damn. I am Genbu. Me too. I shall become a mask and make use of my wisdom to create a profitable future for you and me and everybody! Noin. Joo. Tämmönen sessio vielä oli näköjään hoidettava. Back. Guillotine search. Mikä tää? これで良いのか? Niin? Tästä ei tiedä mitään. Se on vaan tommonen pilikku, joka lentää. Slime ja Genbu meni siihen. Ei. Explanations. Täällä ei voi tehdä kauppaa. Goddammit. Okay, back. Heading back already? Yes. Fleeting time of rest. Nice shot. Nimittäin laittamaan Persona-vispalaminen paussille. Mennään vielä tuohon ihan ok laittaa paussille. Kai mä täällä saan tallentaa? Kyllä. Ota! Ja tosiaan ensi kerralla kun palataan Persona 5 pelaamisen pariin, niin sitten me ruvetaan jatkamaan. Katsotaan, että no miten sille Kamoshidalle nyt oikeesti sitten kävi. Main storylinein tutkimista, siellä jatkamista ja varmaankin sidequestia, aktiviteettia keksiä. Kaveritten kanssa aikaa viettää näin pois päin. Lukia pariin kokkeeseen silloin tällä kun jaksaa. Ei säkällä, ei pääse kovin pitkälle, vaikka ne onkin vaan numeroita. Mutta! Miten pitkälle päästään ensi kerralla, niin sehän selviää vasta sitten. Jep, hirveä cliffhangeri, huuu! Jep, tältä Rarmu kiittää kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurasta tänne, over and out.